me tulimme uskoon, niin siinä samassa meidän identiteetti muuttui. Ja meistä tuli kuninkaallisia, ja sitten meistä tuli myöskin Kristuksen pappeja. Ja papin tehtävä Raamatussa on uhrata hengellisiä uhreja Jumalalle. Tämä on se toinen puoli. Toinen puoli on se, että me palvelemme Jumalan seurakuntaa, mutta ensimmäinen tehtävä on se, että me palvelemme Jumalaa. Jumalaa ensin. No mitä ovat hengelliset uhrit? Tästä haluan puhua tänään. Raamattu mainitsee 8 hengellistä uhria. Ja 5 niistä on Vanhassa testamentissa ja 3 on Uudessa testamentissa. Ja nämä on tärkeää meidän oppia sen tähden, että ne valottavat meidän tehtäväämme Jumalan pappeina. Pietari muistuttaa meitä tämän ensimmäinen Pietarin kirje, 2 luku, jakeet 4-9. Siellä sanotaan näin. Ja tulkaa hänen tykönsä ja rakentukaa hengelliseksi huoneeksi, pyhäksi papistoksi, uhraamaan hengellisiä uhreja, jotka Jeesuksen Kristuksen kautta ovat Jumalalle mieluisia, julistaaksenne sen jaloja tekoja, joka on pimeydestä kutsunut teidät ihmeelliseen valkeuteensa. Hengellisten uhrien uhraaminen vaatii tulemista. Tässä on liikehdintä käymistä Kristuksen luokseen. Me tulemme hänen tykönsä rakentumaan hengelliseksi huoneeksi, pyhäksi papistoksi. Huomatkaa, me yhdessä olemme pyhä papisto ja uhraamaan hengellisiä uhreja. Eli tämä liikehdintä, mikä tässä on, me tulemme ensin rakentumaan ja sitten vihdoin julistamaan. Meille useimmille tämä uudistusyntymisen jälkeen on prosessi. Vaikka Jeesus Kristus kerta kaikkiaan yhdellä uhrilla ristillä teki meidät kelvollisiksi tähän kaikkeen, kuitenkin useimmilla meillä me joudumme tähän prosessiin, jossa meistä tehdään. Ja sitten me tulemme Raamatun mukaan jatkuvasti pimeydestä valkeuden todellisuuteen ja rakennumme vähän kerrallaan hengelliseksi huoneeksi ja vihdoin olemme valmiit uhraamaan hengellisiä uhreja ja julistamaan Jumalan valtavia tekoja. Suomalainen Raamattu sanoo, että jaloja tekoja, mutta se on hiukan vaillinainen käännös. Se on kreikan alkukielen sana arete, ja se tarkoittaa, huomatkaa, ei jaloja tekoja, vaan se on jaloja ajatuksia, jaloja tunteita ja jaloja toimintaa. Huomatteko, se on enemmän kuin pelkästään jaloja tekoja. Me emme yleensä hyppää jaloihin tekoihin. Vaikka se olisi mahdollistakin kyllä. Ja mä olen sitä mieltä, että lopun aikana enemmän ja enemmän tämä prosessi nopeutuu. Amen. Mutta vielä, kun olemme tässä todellisuudessa, niin monet meistä ei ole siis hypännyt niin jaloihin tekoihin, vaan me saamme jaloja ajatuksia, jaloja tunteita ja sitten jaloja toimintaa. Jalot ajatukset itse asiassa synnyttävät jaloja tunteita ja jalot tunteet motivoivat meitä toimintaa. Harva hyppää suoraan jaloihin tekoihin, vaikka se on mahdollista Pyhän Hengen voimassa. On kysymys jokaisen uskovan kutsumuksesta ja se alkaa sanalla tulkaa. Tulkaa. Arate tarkoittaa myös kaikenlaisia hyveitä, moraalista hyvyyttä tai erinomaisuutta, kuten puhtaus, pyhyys ja rakkaus.
monet meistä on näiden asioiden käsittämisessä prosessissa. Ja tämä kreikan sana tarkoittaa myös julistamista ja positiivista kerskaamista vapahtajamme ominaisuuksista. Hommatkaan ei meidän ominaisuuksista, vaan vapahtajan ominaisuuksista, joka yksin on täydellinen Jumalan poika ja Jumala. No niin, nyt aletaan käsittelemään tätä ensimmäistä hengellistä uhria. Ja se on mainittu psalmissa 51 ja 19. Ja se kuvaa sydämen asennetta Jumalaa kohtaan. Tällä sanotaan näin. Jumalalle kelpaava uhri on särjetty henki. Särjettyä ja murtunutta sydäntä et sinä, Jumala, hylkää. Särjetty henki ja murtunut sydän eivät tule itsestään. Henki ja sydän Raamatussa kuvaavat sitä sisäistä osaa meissä, joka tulee eläväksi uudesti syntymisessä. Ja tämä on itse asiassa myöskin paikka, jossa Kristus asuu meissä Pyhän Hengen kautta. Monta kertaa me ajattelemme virheellisesti, että Kristus asuu meidän mielessämme. Ei. Hän asuu meidän hengessämme Pyhän Hengen kautta. Ja hän vaikuttaa hengestä käsin meissä. Ja sitten tietenkin hän vaikuttaa hengestä käsin, mutta hän vaikuttaa sitten myöskin meidän mielen ja meidän kehomme. Mieli useimmiten siis Raamatussa viittaa siihen persoonallisen sielun elämän keskukseen, jossa yhtyvät ihmisen järki, tunteet ja tahto. Sanoisin vielä siihen lisäksi, että muisti. Se muisti on hyvin tärkeä myöskin. Paljon tärkeämpi kuin mitä olemme ymmärtäneet. Ja tiedätkö, me voimme mielellämme vastustaa Pyhän Hengen työtä meissä ja hengessä. Ja voimme tietenkin vastustaa tämä Jumalan alkamaa särkyprosessia. Tiedätkö, Jumalaa seuraaminen niin kuin vaatii semmoisen määrätylaisen särkymisprosessin. Mutta me voimme vastustaa sitä järkipäätelmin, tunnetasolla tai itsenäisen tahdon kautta. Itsenäinen tahto on hengen vihollinen. Ja me emme ole ymmärtäneet tämmöistä asiaa. Mutta miksi me ollenkaan vastustaisimme? Onko siinä mitään järkeä hengellisesti? Minkä tähden me vastustamme särkymisprosessia, jonka Jumala on valinnut meille? Useimmiten se johtuu siitä, että me emme halua särkymisen kipua. Eikö ole näin? Ja koska me näe sitä niin tarpeellisena, minkä takia minun täytyisi tulla rikotuksi? Tai me emme näe sitä niin kuin ihanteellisena mitenkään. Toisin sanoen me luulemme, että me ymmärrämme ja tiedämme paremmin kuin meidän luojamme. Mistä tällainen ajatusprosessi sitten on lähtöisin? Se on syntiinlankemuksen ja turmeltumisen seurausta. Sieltähän se tulee. Syntiinlankemuksessa me menetimme hengellisen yhteyden Jumalaan. Ja sen seurauksena hengellinen pimeys on hallinnut ihmiskuntaa. Vasta uudesti syntymisessä, kun Kristus puhdistaa meidät sovintoverellään puhtaaksi ja todella puhtaaksi, ja hän tulee asumaan meihin Pyhän Hengen kautta, vasta siinä vaiheessa meidän hengelliset silmämme alkavat avautua Jumalan totuudelle. Mutta kuitenkin meillä on vieläkin vaikeuksia esimerkiksi nähdä ylpeyden synnin kavala vaikutus. Se vaikuttaa meidän henkeemme ja sydämeemme. Oletko tajunnut, että ylpeys ei ainoastaan asu tuolla sielun elämän alueella, vaan se vaikuttaa meidän henkeemme. Ja nyt on sitten taas vakavampi asia.
koska me elämme hengessä, Pyhän Hengen kautta. Kristus asuu Pyhässä Hengessä, meidän hengessämme, ei meidän mielessämme. Ja sen tähden, että vaikka pystymme näkemään ylpeyttä toisissa ihmisissä, niin emme helposti pysty näkemään sitä itsessämme. Me olemme sokeita omalle ylpeydelle. Ja meidän oma tuntomme muistuttaa meitä tässä vaakatasossa, niin että me pystymme näkemään toisen Jumalan lapsen ylpeyden. Ja kuitenkin me emme pysty näkemään omaa ylpeyttämme ja miten se vaikuttaa meidän uudesti syntyneessä hengessämme. Sielunvihollisen, meidän kiusaajamme, syntiin lankeemus oli juuri ylpeys. Ja hän vietteli ihmiskunnan lankeamaan Jumalan yhteydestä yhä suurempaan hengelliseen itsekyyteen ja kapinaan. Ja sen juuri on ylpeys. Tiedätkö, ylpeys on vihollinen, meidän vihollisemme. Mutta Jumalalla on keino muuttaa meidän ylpeyttämme. Ja hän näkee sen sillä tavalla, että särjetty henki ja murtunut sydän takaavat sen, ettei me ajattele liian korkeasti itsestämme. Särjetty ja murtunut sydämen asenne suostuu Jumalan murtumisprosessiin, koska se näkee ylpistyneen sydämen vaarat. Se on ylpeyden vastakohta ja valmistaa myöskin tietä esirukoukselle. Tiedättekö, ylpeä ihminen ei esirukoile, koska hän pystyy ainoastaan näkemään oman itsensä ja pyörii oman napansa ympärillä. Jeesus viittasi tähän saman asiaan kuin hän sanoi Matteus 5, jakeet 3-5. Hän sanoi näin. Autuaita ovat hengellisesti köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Ja sitten hän sanoo, autuaita ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutuksen. Autuaita ovat hiljaiset, sillä he saavat maanperiä. Hengellinen köyhyys on siis raamatullinen termi, jota ei ole oikein ymmärretty, koska seurakunta ei liialti ymmärrä, mistä tässä on kysymys. Nykyihminen, ja mä sanoisin nykyuskova, on kärsimätön heti hyppäämään hengelliseen rikkauteen. Tällähän monet saarnaajat, niitä pyydetään seurakuntiin, kun ne lupaa sitä, että hei, ilman mitään särkymistä, tähän vaan siunauksiin mukaan. Eikö näin ole? Ja se on hyvin, hyvin suosittua. Mä haluan siunauksiin ilman minkäänlaista kärsimystä. Ja nykyihminen on kärsimätön hyppäämään hengelliseen rikkauteen. Käsittämättä, että hengellinen köyhyys itse asiassa on ovi hengelliseen rikkauteen. Kun suostumme Jumalan Pyhän Hengen työhön murtamaan tätä luonnollista itsekästä luontoamme, niin Jumala lisää meille hengellisiä aarteita, joille ei ollut aikaisemmin tilaa meidän elämässämme. Jeesus lupaa, että hengellisesti köyhä ihminen, joka itsessään ei ole mitään, saa taivaan valtakunnan aarteet. Kaikki, mitä taivasten valtakunta edustaa, on yliluonnollisesti parempaa ja runsaampaa kuin mikään maallinen sekulaari kerääminen tai kartuttaminen. Milloin me ymmärrämme tämän? Koska vieläkin meidän vaikeutena on mammona. Siellä kaiken takana on mammonan vaikutus.
Ja se vetää meitä tämmöiseen keräämiseen ja kartuttamiseen. Anteeksi, tämä suomen kieli menee joskus vähän huonosti. Kun me tultiin tänne, oltiin matkalla tänne, niin mun piti sanoa railo. Mä sanoin, että nyt sulla näkyy rai, mutta mä sanoin veilo. Ja odottivat tietenkin, että veilo näkyy siellä jossain veneessä, taikka jokainen tuntee Markku Veiloa. Mutta mun pieni sanoi, että railo. No sitten niin me oltiin sitten vähän naurettiin siitä, muut sanoi, että no en mäkään muista sitä semmoista railoa. Mulla oli vähän pieni muisto vielä, että sellainen sana on, mutta se ei ollut veilo. Jumala antaa meille hengellisen köyhyyden kautta viisauden ja ymmärtämisen aarrearkun, josta vuotaa, huomatkaa tämä nyt, sekä maallista että taivaallista hyvää. Me tarvitsemme kumpaakin, maallista ja taivaallista hyvää, mutta se ei tule tällä tavalla vaan hengellisenä rikkautena ilman hengellistä köyhyyttä. Hengellinen köyhyys avaa meille tämän aarrearkunnista vuotaa maallista ja taivaallista hyvää. Samoin on myöskin hengellisen murheen laita. Milloin olet viimeksi kuullut jonkun julistavan hengellisestä murheesta? Tietysti se on raamatullinen käsite. Jeesus sanoi, että murheelliset ovat autuaita, tarkoittaa ylen onnellisia ja siunattuja. Mutta kun Jeesus sanoo tämän, niin hänen painotuksensa ei ole murheessa, vaan lohdutuksessa. Amen. Halleluja. Amen. Oi, minkälainen on Jumalan lohdutus. Oletko kokenut Jumalan lohdutusta? Se on sen arvosta, että vaikka minkälainen murhe tulisi, niin se kannattaa, jos saa Jumalan lohdutuksen. Mä itse olen kokenut Jumalan lohdutusta. Ja ei ole mitään niin valtavaa kuin kokea Jumalan lohdutus. Koska siinä tulee kaikki Jumalan hyvyys. Jumalan hyvyys vuotaa. Ja tuoden maallista ja taivaallista hyvää. Ja se tuo semmoisen Jumalan tulon kokemisen. Taikka Jumalan läsnäolon kokemisen. Ja tiedättekö, se on kaikkein suurinta, mitä me voidaan kokea. Kreikan sana, joka merkitsee saada lohdutus, on parakaleo. Ja sen merkitys, ensimmäinen merkitys, on kutsua lohduttaja sivulleen avustamaan ja auttamaan. Lähettää kutsu virallisesti, että joku tulee hänen luokseen puolustajaksi tai puhumaan kehotuksen, lohdutuksen, opetuksen tai rohkaisun sanaa. Tai jopa tulla vierelle nuhtelemaan, ojentamaan ja vahvistamaan lohduttamalla. Eikö meillä ole vähän kapea käsitys tästä asiasta? Halleluja! Tästä verbistä tulee myös kreikan sana parakletos, joka on suomalaisessa raamatussa käännetty sanalla puolustaja. Ja siitä puhutaan pyhästä hengestä. Jeesus sanoi Johannes 16:7. Kuitenkin minä sanon teille totuuden. Huomatkaa, Jeesus puhuu nyt totuudesta. Teille on hyväksi, että minä menen pois. Sillä ellei minä mene pois, ei puolustaja tule teidän tykönne. Mutta jos minä menen, niin minä hänet teille lähetän. Halleluja. Puolustamaan. Halleluja. Enemmän vielä kuin puolustamaan. Parakletos tarkoittaa siis henkilöä, joka tulee rinnalle, asettuu jonkun sivulle avuksi ja lohdutukseksi. Asettuu laillisen oikeuden edessä puolustamaan syytettyä asianajajana tuomarin edessä. Siellä viitataan myöskin sanaan esirukoilija ja avustaja. Tätä kaikkeahan Kristus
on seurakunnalle ja Pyhän Hengen kautta. Eikö näin? Pyhä Henki on se konkreettinen apu, jonka Jeesus on antanut seurakunnalle lohduttajaksi, avuksi ja puolustajaksi. On valtavaa kokea Pyhän Hengen lohdutus. Ja kun se tulee meille henkilökohtaisesti, niin kaikki murhe menettää merkityksensä. Se menettää merkityksensä. Halleluja. Sitten Pyhä Henki on minua opettanut viimeisten 3-4 vuoden aikana taivaallisesta valtaistumesta ja meidän oikeudesta tulla taivaallisen valtaistumen eteen. Mä haluan lukea täältä Luukkaan evankeliumista. Ja muistaakseni se oli luvussa 18, joo. Jakeet 1-8. Luen sen teille. Ja hän puhui heille vertauksen siitä, että heidän tuli aina rukoilla eikä väsyä. Ja hän sanoi, eräässä kaupungissa oli tuomari, joka ei peljennyt Jumalaa eikä hävennyt ihmisiä. Ja siinä kaupungissa oli leskivaimo, joka vähän väliä tuli hänen luoksensa ja sanoi, auta minut oikeuteeni riitapuoltani vastaan. Mutta pitkään aikaa hän ei tahtonut, vaan hän sanoi mielessään, vaikka en pelkää Jumalaa enkä häpeä ihmisiä, niin kuitenkin, koska tämä leski tuottaa minulle vaivaa, minä autan hänet oikeuteensa, ettei hän lopulta kävisi minun silmilleni. Niin Herra sanoi, kuulkaa, mitä tuo väärä tuomari sanoo. Eikö sitten Jumala toimittaisi oikeutta valituillensa, jotka häntä yötä päivää avuksi huutavat, ja viivyttäisikö hän heiltä apuansa? Minä sanon teille, hän toimittaa heille oikeuden pian. Kuitenkin, kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä? Herra Henki sanoi mulle suunnilleen 4 vuotta sitten. Se oli ennen kuin tämä covid-aika tuli. Ja hän sanoi, että me olemme tulossa nyt siihen aikakauteen, että Jumala itse puuttuu niihin tilanteisiin, jossa Jumalan lapset on vedetty oikeuteen ja jolloin heiltä on viety ja varastettu ja niin edelleen. Ja hän sanoi näin, että minulla, tarkoittaa myöskin sinua, on oikeus viedä vanhurskauteen liittyvät asiat, jolloin vihollinen on yliampunut ja viedy meidät semmoisiin vaikeuksiin, ettei ole koskaan ollut Jumalan tahto meidän elämämme. Ja Herra sanoi näin, sinulla on oikeus vetää sieluvihollinen oikeuteen. Ja tiedättekö mitä? Ja hän selitti minulle. Me voimme ottaa puolustajamme, asianajajamme, Jeesuksen Kristuksen. Ja hän vie meidän asiamme taivaalliseen oikeuteen. Tiedättekö kuinka monta kertaa Jumalan vastaus on sen jälkeen tullut, kun olemme vieneet sieluvihollisen oikeuteen. No nyt tarvitaan sitä uskoa. Nimittäin, jos meillä on pelkoa sydämessä, niin mehän ei uskalleta käydä sieluvihollista vastaan, eikö näin ole? Mutta kun meillä on uskoa, ja kun Herra sanoo tässä näin, että eikö sitten Jumala toimittaisi oikeutta valituillensa, jotka häntä yötä päivää avuksi huutavat, ja viivyttäisikö hän heiltä apuansa? Minä sanon teille, hän toimittaa heille oikeuden pian. Miten me saamme tässä uskoa? Usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Pelko ei lähde tosta noin vaan pois. Pelko täytyy ajaa pois. Pelko on demoninen side. Eikö sitten Jumala toimittaisi oikeutta? Jos sinulla on ollut jonkunlainen tilanne,
jossa sinun oikeutesi on otettu. Nyt ollaan siinä ajassa, että Jumala haluaa vastata näihin rukouksiin. Me pyydämme Jeesusta avuksi ja viemme asian taivaallisen tuomarin eteen. Koska täällä maallisen tuomarien eteen joutuminen ei aina anna meille oikeutta. Mutta silloin meillä on puolustaja, lohduttaja, asianajaja, joka tulee auttamaan meitä. Mutta kuitenkin, kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa? Eli onko meillä uskoa siihen, että on taivaallinen tuomari ja hän välittää siitä, mitä vihollinen on minulle tehnyt? Onko sulla uskoa siihen? Onko sulla uskoa siihen, että sieluvihollinen on jo voitettu? Amen. Jeesus on voittanut meidän puolestamme. Amen. Jeesus on voittanut sinun puolestasi. Amen. Mutta onko sinulla uskoa siihen? Jos sinulla on uskoa, niin me voimme saada kaikki asiat täällä hoidettua. Amen. Tiedättekö, me voidaan saada kaikki näihin rukouksiin vastaukset. Ja me voimme ja meillä on oikeus viedä asiat taivaallisen tuomarin eteen. Jeesus sanoi myöskin Matteus 5.5. Kuunnelkaahan tätä. Jeesus sanoi, autuaita ovat hiljaiset. Tiedätkö, tämäkin on vaikea meillä käsittää. Koska me ajattelemme, että hyvä kokous on, kun on paljon ääntä. Eikö näin ole? Mutta autuaat ovat hiljaiset. Suomalaisen Raamatun sana hiljainen ei välitä samaa raamatullista merkitystä, mitkä siellä aikoinaan oli. Kreikan kielen sana on braus, ja mikä käännettynä suomeksi on nöyrä ja sävyisä siinä mielessä ja merkityksessä, että se ei ole kovaääninen, melua pitävä eikä ylpeä. Tiedättekö, tämä on aika jännä juttu tässä, että ei ole kovaääninen, melua pitävä, eikä ylpeä. Se tekee meistä hiljaisia, mutta se tekee meistä myöskin siunattuja, sanoo Jumalan sana. Autuas, ylionnellinen on se, joka ei ole kovaääninen, vaatien omia oikeuksiaan, ei melua pitävä, eikä ylpeä. Ja se mieluumminkin välittää meille ymmärryksen henkilöstä, joka on mieleltään lempeä ja taipuisa, vastakohtana riitaa haastavalle ja vastustusta osoittavalle henkilölle. Se tulee luotettavasta sydämen asenteesta Jumalaa kohtaan ja antautumisesta Jeesukselle Kristukselle. No niin, nyt tulee toinen hengellinen uhri. Ja tässä on psalmi 27, jakeet 1-6. Ja sanotaan näin. Se on hengellinen uhri, joka on mainittu Vanhassa testamentissa. Ja se on suuren ilon riemu-uhri, sanoo Raamattu. Suuren ilon riemu-uhri. David löysi tämän paikan taistelun keskellä rukouksessa. Se tuli hänelle rukousvastauksena aikaisempiin rukouksiin. Psalmi 27 ja 1-6 kertoo tästä. Raamattu sanoo näin. Herra on minun valkeuteni ja autuuteni. Ketä minä pelkään? Herra on minun elämäni turva, ketä minä vapisen. Kun pahat käyvät minun kimppuuni syömään minun lihaani, niin he, minun ahdistajani ja vihamieheni, kompastuvat ja kaatuvat. Vaikka sotajoukko asettuisi minua vastaan, ei minun sydämeni pelkäisi. Vaikka sota nousisi minua vastaan, siinäkin minä olisin turvassa. Yhtä minä rukoilen Herralta, sitä minä pyydän, että saisin asua Herran huoneessa kaiken elinaikani, katsella Herran suloisuutta ja tutkiskella hänen temppelissänsä. Sillä hän kätkee minut majaansa pahana päivänä. Hän suojaa minua teltansa suojassa, korottaa minut kalliolle.
niin kohoaa nyt minun pääni vihollisteni yli, jotka minua ympäröivät, ja minä uhraan riemu-uhreja hänen majassansa. Herralle minä veisaan ja soitan. David oli oppinut sen salaisuuden, että Herra on hänen pelastuksensa, minkä seuraamus oli, että hänen ei tarvinnut pelätä. Hän oli jo harjoitellut mielessään niitä useita mahdollisuuksia, jolloin pelkoreaktio tulisi esille. Hän mietti näitä asioita. Entäs jos pahat tai sairaudet käyvät minun kimppuuni syömään minun lihani? Entäs jos sotajoukko asettuisi minua vastaan? Tai jos pitkäaikainen sota nousisi minua vastaan? Hän tulee siihen tulokseen, että minä olisin turvassa, koska Herra on minun elämäni turva. Seuraavaksi hän oli rukoillut, että hän saisi elää Herran läsnäolossa. Huomio, huomio, huomio. Milloin me voimme elää ilman pelkoa? Kun me elämme Herran läsnäolossa. Sillä hän olisi kätkössä ja suojassa. Ja sitten kun vihollisen hyökkäys tuli, niin David nousi hengissä sille paikalle, jossa hän oli jo voittanut vihollisen pelon ja pystyi uhraamaan riemu-uhreja laulaan ja soittaan ilman pelkoa ja ahdistusta. Vaikka sotajoukko ympäröi häntä, niin hän oli Jumalan läsnäolossa ja hän riemuitsi ja iloitsi. Ja tämä hebrean sana, joka on käännetty suomeksi riemu, se on teruah. Ja se tarkoittaa huudahdus, huuto, shofarin soitto, varoitussignaali, lähestyvä myrskyn ääni, sotahuuto, taisteluhuuto tai ilohuuto. Eli tässä tilanteessa, kun vihollinen oli ihan lähestymässä ja oli kaikkialla hänen ympärillä ja vaikutti, että mikään ei tässä auta, niin hän päästi taistelu- tai ilohuudon. Oliko kaikille kokenut tätä? Kun suurimmassa ahdistuksessa, kun vihollinen joka puolelta ympäröi sinua näyttää, että mistään ei tule mitään, niin David päästää taisteluhuudon tai ilohuudon. Tämä on se ylistyksen paikka, jonka Herra haluaa meidän löytävä, jossa päämme kohoaa vihollistemme yli, myöskin perkeleen yli. Halleluja! Meille on paikka valmistettu, jossa me pystymme vastustamaan vihollista. Ja vain tällä paikalla me voimme uhrata tätä hengellistä uhria. Se on turvapaikan iloa ja riemua Herrassa. Ja Jumalan läsnäolon todellisuutta vihollisen ahdistaessa. Haluatko oppia pappina palvelemaan tässä kategoriassa? Halleluja! Kolmas uhri, jonka Raamattu mainitsee, on vanhurskauden uhri. Tiesitkö, että tämmöinen on olemassa? Hebrealaisessa Raamatussa psalmissa 51 ja 21 mainitaan termi vanhurskauden uhrit. Se oli psalmi 51 ja 21. Sana vanhurskas. Ja vanhurskaus on siis hebrean kielen tzedek. Ja sitä käytetään yleisimmin merkitsemään oikeutta ja vanhurskautta. Sanaa käytetään osoittamaan, että ensinnäkin, että painot ja mitat on oikeita. Voi kauppias, voi kauppias, voi kauppias. Kuinka helppo on pettää ihmisiä, ainakin vähän. Oletteko huomanneet, että mä huomasin nämä huomasin viime vuonna semmoisen asian, että hinnat alkoi nousemaan, mutta ne hinnat, mitkä ei noussut, niin siellä oli vähemmän tavaraa. Iso purkki vielä, mutta eihän siellä ollut paljon mitään. Ai, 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 kauppias, kauppias. Oikeutta ja vanhurskautta tarvitaan. Ihmisillä on taipumus vääristää mittoja, ja se on uskovillakin. Sanaa käytetään myöskin määrittelemään hallituksen, kuuntele Suomen hallitus, määrittelemään hallituksen ja valtion johdon ja oikeuslaitoksen oikeudenmukaisuutta. Jumala on hyvin tarkka näistä asioista. Paljon tarkempi kuin mitä me ollaan ymmärretty
Ja sitten se on myöskin Messian nimi, Tzadek. Sitä käytetään Jumalan attribuuttina. Hän on Tzadek, tarkoittaa oikeamielinen ja vanhurskas. Jumalasta puhuttuessa vanhurskas merkitsee vanhurskautta ja oikeamielisyyttä oikeuden jaossa. Puheen totuutta ja oikeamielisyyttä, eettistä oikeudenmukaisuutta, puhdistettuna kaikesta epäilystä, oikeutettua ja oikeaksi ositettua vanhurskautta, joka on väittelyiden ja sanaharkkojen yläpuolella. Tiedätkö, sinä et saa oikeutta väittelyjen kautta. Ei se tule, ei se päde. Mutta kuinka me luullaan, että jos me ollaan verbaalisesti lahjakkaita, niin me pystytään sillä tavalla voittamaan. Höpsis. Se tarkoittaa myöskin vapautusta, voittoa ja menestystä. Halleluja. Miten ja milloin voimme valita vanhurskauden uhrin antamisen? Se ilmenee itse asiassa tuhansissa eri valinnoissa, joita teemme päivä päivältä. Raamattu käyttää niistä termiä tehdä vanhurskautta tai tehdä vanhurskauden tekoja. Ja se tulee joka päivä esiin puheen totuutena. Onko sulla vaikeus puhua totuutta? Oletko antanut totuuden tehdä työtä elämässäsi? Se tulee esiin moraalisina valintoina, väittelyiden ja sana-arkojen välttämisenä ja lahjumattomuutena sekä hyvinä töinä, jotka kirkastavat Jumalaa. Se on elämäntie, jonka myös meidän vapahtajamme Jeesus Kristus valitsi. Ja se vie kohti pyhitystä ja muuttumista Jeesuksen kaltaisuuteen. Tähän mä haluaisin lukea roomalaiskirjeen 8. luvusta. Ja tässä sanotaan näin. Mutta sydänten tutkija, tämä on jae 27. Sydänten tutkija tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä. Tiedättekö, me tarvitsemme tätä esirukousta? Raamatun mukaan Kristus rukoilee meidän edestämme ja pyhä henki rukoilee meidän edestämme. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Mitä tämä tarkoittaa? Kuunnelkaapa jae 29. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on edeltä tuntenut sinut myöskin. Hän näki sinut ja sä olit olemassa isän ajatuksissa ja tahdossa ennen maailman perustamista, sanoo Raamattu. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan on kutsutut. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi. Edeltä meidät on määrätty näyttämään just niin kuin Jeesus. Että hän olisi esikoinen monien veljen joukossa. Että niin, että meillä olisi sama kuva kuin Kristuksessa. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi. Tätä pyhä henki tekee meistä. Hän haluaa muuttaa meidät Jeesuksen kuvan kaltaiseksi. Mutta jotka hän on edeltä määrännyt, hän on meidät edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi. Mutta jotka hän on edeltä määrännyt, ne hän on myös kutsunut. Ja jotka hän on kutsunut, ne hän on myös vanhurskauttanut. Mutta jotka hän on vanhurskauttanut, ne hän on myös kirkastanut. Huomaatko, Jumalan kirkkaus tulee näkymään meissä. Osaatko pyytää Jumalan kirkkautta
muuttumista Jeesuksen kaltaisuuteen. Ja sitten otan vielä tähän yhden uhrin. Se on neljäs hengellinen uhri. Mä vähän teen tähän korjauksia tähän minun. No niin, missä se onkaan? Missä on? No niin. Psalmi 107, 22. Uhratkoot kiitosuhreja ja kertokoot riemuuten hänen töitään. Psalmi 116, 17 sanoo, sinulle minä uhraan kiitosuhrin ja huudin avukseni Herran nimeä. Hebrean sana kiitosuhri on toda. Se on uskon tunnustusta, kiitosta ja ylistystä, joka tulee vapaaehtoisena kiitollisuuden ilmaisuna Jumalalle. Tämä nimeltään kiitoksen uhri. Se voi ilmetä lauluna tai virtenä tai osana liturgiaa, kooroesitystä tai juhlakulkuetta. Hebrealaisessa ajattelussa kiitosuhri merkitsee myös kiitoksen runsautta. Eikö ole mielenkiintoista? Kiitoksen runsaus. Kun mä ajattelen, että jos mä yhden kerran ylistän viikossa, niin eikö se riittää? No niin, se voi ilmetä myös lauluna, virtenä tai osana liturgiaa, kuoroesitystä tai juhlakulkuetta. Hebrealaisessa ajattelussa kiitosuhri merkitsee siis myös kiitoksen runsautta. Ja sinä olet niin täynnä kiitosuhria, että sinä kuulostat Jumalan korvissa niin kuin kokonainen kuoro tai orkesteri. Kyllä se on ihmeellinen asia, kuinka Jumala katsoo meidän ylistystä. Yhden ihmisen vähän huono lauluääni, kun se ylistää, niin se taivaassa kuulostaa niin kuin pyhä kuoro. Tai koko kaupunki ylistää Jumalaa. Se otetaan vastaan taivaassa eri tavalla kuin mitä se täällä lähetetään. Se lähetetään heikkoudessa, mutta siellä se otetaan vastaan niin kuin paljon paljon enempänä kuin mitä se itse asiassa on. Erilaiset kiitokset ja mielenliikutukset yhdistyvät tämmöiseksi kiitoksen helminauhaksi, joka etsii ilmenemismuotoaan sinun suusi kautta. No eikä mielenkiintoinen tämä pääsien. Olin Jenkeissä ja meillä oli omatkin kokoukset ja pyhänkin todella liikkui voimakkaasti siellä. Niin ne oli rukoillut sitä ennen, että yöllä kun me nousee rukoilemaan, niin me rukoillaan, että Herra täytä minut pyhällä hengellä. Täytä minut pyhällä hengellä. Ja varmaan semmoisen puoli tuntia ainakin, niin mulla oli sydämessä, Herra täytä minut pyhällä hengellä. Sitten menin nukkumaan uudestaan vähäksi aikaa ja heräsin siihen, että Herra sanoi, käy yrttitarhassa polkuun. Vie Golgatalle se. On hengen viitoittama sen, joka askelee. Se tie vie viimein taivaaseen, mutta tie se on tuskien. Ja tuntui, että isoilla kirjaimilla tuli minulle, että hengen viitoittama. Sä halusit täyttyä pyhällä hengellä. Hengen viitoittama tie on meille kuolemantie, mutta se vie viimein taivaaseen. Jos me olemme ymmärtäväisiä ja haluamme kantaa hedelmää iankaikkiseen elämään, niin meidän tulee suostua Golgatan tiehen. Ei ole mitään muuta tietää. Muuten me jatkamme ylpeydessä, riidan hengessä ja vähättelemme tontoisiamme. Tämä ei ole Jumalan tahto, niin kuin tiedät. Halleluja. Psalmissa 107, 22 on yhteydessä siis riemulliseen todistamiseen Jumalan hyvyydestä. Psalmi 116, 17, niin siinä kiitos yhdistetään rukoukseen.
Eikö ole ihmeellistä, että voimme aloittaa myös pyyntörukouksen kiitosuhrilla? Oletko huomannut, että hyvin usein, kun olemme rukouskokouksessa, niin meidän pyyntömme alkavat esirukouksella. Kiitos sinulle, Isä, siitä ja siitä ja siitä. Ja sitten, Herra, me tarvitaan apua tässä. Eikö ole jännä? Näin todella on. Uskon, että kiitosuhri on elämäntapa. Siitä tulee meille elämäntapa, joka ei riipu tunteista. Huomio. Se ei riipu tunteista. Tiedättekö, on paljon uskovaisia, joiden kiitos tulee vain silloin, kun tuntuu kiitokselta. Ja se on ihan höpsöä. Ihan höpsöä. Ei me anta kiitosuhria silloin, kun tuntuu siltä. Muutenhan me odotettaisiin koko loppuelämämme, että alkaisi tuntumaan kiitos. Ei, kun se on tahdon ratkaisu. Se on tahdon ratkaisu, ei se riipu tunteista. Se tulee tahdon ilmaisuna antaa kiitoksia ja kunnia Jumalalle, joka on meidän kiitoksemme arvoinen. Kiitoksen uhraamisessa Jumala on vielä yksi huomioitava puoli. Nimittäin Raamattu antaa valtavat lupaukset sille, joka uhraa kiitosta Jumalalle. Psalmissa 50:23 on kaksi ehtoa ja kaksi valalla vannottua lupausta. Kuunnelkaa, mitä Raamattu sanoo. Joka kiitosta uhraa, se kunnioittaa minua. Joka ottaa tiestänsä vaarin, sen minä annan nähdä Jumalan autuuden. Ne kaksi ehtoa ovat, joka kiitosta uhraa ja joka ottaa teistänsä vaarin. Tässä puhutaan kiitoksesta, joka maksaa jotakin. Parhaan poisantaminen ei ole koskaan helppoa. Mutta tämä sukupolvi olettaa, että on vain fiksua ja älykästä välttää kaikki sitoutuminen ja elää muiden kustannuksella niin paljon kuin mahdollista. He välttävät kaikkea ylimääräistä hikeä, maksua tai vastuuta. Tuntuuko tutulta? Mutta onko se tehnyt heistä onnellisia? Ei suinkaan. Mutta on syntynyt sukupolvi, joka on tyytymätön kaikkeen. Itsekäs itsensä säästäminen ei tuo mukanaan elämän mielekkyyttä, saatika sitten tarkoitusta. Tällainen elämä on itse asiassa tyhjää. Antamalla omastani me pääsen kokemaan antamisen riemua. Oletko kokenut viime aikoina antamisen riemua? Uhraamalla jotakin itsestäni, se on valtava tämmöinen energialataus, joka kestää määrättömästi ja sitoutuu muistiin. Kun saat kokea tätä antamisen iloa, niin sä muistat sen. Kun ei kaikki asioita muista. Mutta antamisen riemu muistaa. Voi miten valtava asia oli, että sai antaa. Halleluja. No jos mä jätän tämän, vähän ajan, tähän otan yhden esimerkin pois. Okei. Niin me väitän, se on ihan pikkusen vielä, niin sitten mä ennen kuin mennään seuraavaan, niin tätä tehdään, niin me jatkan pikkusen vielä. Eikö ole kiinnostavaa hommata, mitä kaikkia teistensä vaarinuttaminen sisältää? Hebrean sana tie merkitsee enemmän kuin suomalainen sana tie. Se on derek, ja se merkitys on paitsi tie, se on myös polku, matka, matkan pituus, matkan suunta, suuntaaminen, matkan taho, matkaohje ja ohjaaminen. Sana on tullut merkitsemään myös elämänmatkaa ja moraalista luonnetta. On helppo huomata, että tämä raamatullinen teistä vaarin ottaminen vaatii suunnitelmallista ohjaantumista. Huomio. Me monet meistä me annamme elämän vaan mennä tällä tavalla, mitä tahansa tapahtuu. Mutta joka ottaa tiestänsä vaarin, meidän tulee tehdä se.
koska Jumalan lupaus on, että minä annan teille nähdä Jumalan autuuden. Halleluja. Ja tätä hetkinen, jos mä tätä katson, no tuossa on vielä, muihin pikkusen vielä. Siis erinomainen lupaus päästä osalliseksi Jumalan kunnioittamisesta on tämä Raamatun sana kavot, joka on tässä. Sana kunnioittaa. Se, joka, muistatteko mitä se Raamatun sana oli? Joka ottaa tiestänsä vaarin, se kunnioittaa minua, sanoo Raamattu. Ja tämä sana on kavod, mikä tarkoittaa Jumalan aisteella koettavaa kirkkautta ja läsnäoloa. Eikö se valtava palkinto, joka ottaa tiestänsä vaarin. Se saa nähdä Jumalan kirkkauden. Mikä on kaikkein suurin asia, mitä me voimme nähdä elämässä, jolla Jumalan käytössä? Se on Jumalan kirkkauden kohtaaminen, Jumalan läsnäolon kohtaaminen. Se koetaan kuin rikas ja painava tämmöinen kunnian suloisuuden peite, jossa me elämme, liikumme ja olemme, kun kavod kirkkaus laskeutuu uskovan päälle. Tämä oli meidän ainutlaatuinen kokemuksemme Bolivian herätyksessä, kun kirkkaus laskeutui uskovien päälle jossakin kaupungissa. Ja me saamme kokea sen, että Jumalan kirkkaus laskeutui viikkokausiksi yhden kaupungin päällä, kunnes se oli evankelioita ja se oli seurakunta perustettu. Ja me aloitimme uusia seurakuntia tällä tavalla, Jumalan kirkkaudessa. Jumalan kirkkaus tuli. Tähän nyt lopetan, mutta haluaisin sanoa tämmöisen asian, että kun Jumalan kirkkaus tulee, niin kaikki, mitä ei uskovaiset voi tehdä, niin ei uskovaiset voi mitään tehdä. Silloin Jumala tulee. Kirkkauden Jumala ilmestyy. Ja kun kirkkauden Jumala ilmestyy, niin ei ole mitään väliä, kuka puhuu, kuka laulaa, kaikki laulaa, kaikki puhuu. Kaikki todistaa. Kukaan ei edes rukoile toinen toisensa puolesta. Tiedätkö, oli aikamoinen juttu, kun Jumalan kirkkaus tuli. Jumala käytti meidän lapsia, jotka oli siinä 13-14-vuotiaita siitä eteenpäin. Ei ollut yhtään väliä. Ja mä muistan ensimmäisen kerran, kun mun tyttärien kanssa 12-13 vuotta. Aina siihen aikaan niin tuli innostuneesti kotiin ja sanoi, äiti, äiti, että kun nuoret meni kaupunkiin, johon Jumalan kirkkaus tuli, niin sanoi, että äiti, äiti, siihen minun eteeni tuli jono. Ihmiset tuli pelastumaan ja parantumaan ja se tuli ja muodostui siihen jono näiden nuorten eteen. Sanoi, että mä en tiedä mitä tehdä, mutta sitten mä sanoin, Jeesus, auta. Hiljaa itseksen ja sitten mä sanoin, että no niin, mä teen sitten, mitä mä teen. Ja hän koki, että Herra sanoi, että tee niin kuin äiti tekee. Niin sitten niin hän alkoi rukoilemaan heidän puolestaan. Ja sanoi, äiti, äiti, ne kaatu maahan ja ne tuli uskoon ja ne pelastu. Ja kun minä rukoilin ja mä tein niin kuin äiti sanoo, tai äiti tekee, se oli kova ihme lapsille. Ja Herra sanoi, että tee mitä äiti tekee. Halleluja. Mutta näin on. Ja Jumalan kirkkaus tulee. Halleluja. Nyt lopetamme. Amen. Pari Thank you.
Thank you.
sydän pohdiskaa, mikä joka elää. Ja kun täs kuulta sydän pohdiskaa, mikä joka elää. Se, joka ottaa tiestänsä vaarin, se kunnioittaa minua, eli saa nähdä Jumalan kirkkauden. Tässä on lupaus tässä kiitoksen uhrissa, että se, joka uhraa kiitosta, niin pääsee kokemaan kavod kirkkauden. Ja tämä sana on siis hebrean kielen kavod ja tarkoittaa kunnioittaa, kirkastaa. Ja se tulee sanan, hebrean kielen sanan, sanasta kavod, mikä tarkoittaa Jumalan aisteilla koettavaa kirkkautta ja läsnäoloa. Ja kavod merkitsee myös olla kunnioitettu, nauttia kunniaa, tehdä runsaaksi, saada kunniaa, kirkastaa ja aiheuttaa kunnianosuutus ja kirkkaus. Ja yhtä valtava lupaus on tämä, että saa nähdä Jumalan autuuden. Ja tämä suomen kielen vanhahtava sana autuus on hebrean kielen jesa. Ja se merkitsee pelastus, vapautus, turva, hyvinvointi, avustus, tuki, voitto ja menestys. Miten ihmeellinen palkinto on siis elämän panemisesta järjestykseen ja tiestänsä vaarin ottaminen. Emmekö uhraisi kiitosta Jumalalle? Tämä viides hengellinen uhri, joka mainitaan Raamatussa, niin se on ylistyksen uhri. Me puhuttiin aikaisemmin kiitoksen uhrista ja nyt puhutaan ylistyksen uhrista. Ja ylistyksellä ja kiitoksella on enemmän yhtäläisyyksiä kuin niillä on eroja. On olemassa teologia, jotka yrittää määritellä ja hakea sitä olennaisinta kiitoksessa ja ylistyksessä ja löytää hienoja eroja. Mutta silloin päätetään tämmöisiin semanttisiin eroihin, ei niinkään sitä, mitä me koemme. Kiitoksen uhri ja ylistyksen uhri niin liikkuu hyvin paljon niin kuin
samassa merkityksessä. Ja meidän tulee ymmärtää sellainen asia, että kun taivas kuuntelee kiitosta ja ylistystä, niin taivas ei mittaa kiitosta sen enempää kuin ylistystäkään, niin sanojen voimalla. Tiedättekö, se kiitos ja ylistys ei ole sanoista kiinni. Ja kiitos ja ylistys on sitä, mitä tapahtuu sydämessä ja mikä sitten lähetetään Jumala vastaanottaa sen. Ja tässä on kysymyksessä hengellinen uhri. Ja meidän tulee ymmärtää, joskus me panemme aivan liikaa painoa sanoihin. Ja joskus kuuntelemme toinen toistemme rukouksia tai kiitosta ja sanomme, että ai että se on vasta osa. Ja mehän ei osaa mitään. Meidän tulee ymmärtää sellainen asia, että ei enää sanoilla ole merkitystä. Se on sydämen puhetta Jumalan sydämelle. Ja sillä ei ole mitään väliä. Muutenhan sitten niille, jotka osaa oikein ovat hyviä sanaseppiä, niin niillä olisi paljon enemmän sitten voimaa kuin muilla. Se voima ei ole sanoissa, vaan se voima on siitä, mikä vapautuu meidän sydämeltä Jumalan sydämelle. Ja Jumala ottaa sen vastaan. Jumala ei vaadi sanoja. Sen tähden me voimme ylistää Jumalaa, vaikka me teemme sen pelkästään sydämessämme. Tiedättekö, ei ole välttämättä, että meidän täytyy pukea se sanoiksi. Mutta monta kertaa, kun se tulee hengessä, pyhässä hengessä, niin se aivan kuin itsestään, niin se muotoutuu sanoihin. Mutta mä haluan meidän ymmärtämään semmoisen asian, että se ei ole kiinni sanoista. Mutta me ihmiset, niin me olemme niin kiinni tällä tasolla. Mutta hengellisesti, se ei ole yhtään hengellisempää ylistää tällä tavalla tai näillä sanoilla tai laulamalla näitä lauluja tai ylistämällä instrumenteilla. Jumala ottaa vastaan ylistyksen ja kiitoksen. Instrumentti alkaa puhumaan, instrumentti alkaa ylistämään. Ja monta kertaa me ollaan tehty työtä tuolla espanjankielisessä maailmassa, niin siellä ja sitten näiden Amerikan intiaanien kanssa, niin meksikolaiset, niin voi että, niillä on suloisia sanoja. Jos olette kuunnelleet näitä ylistyslauluja ja tämmöistä niin kuin palvontalauluja, jotka on tulleet espanjalaista maailmasta ja yleensä latinalaista Amerikasta, niin onpas ihanat sanat. Amerikan intiaanilla niin ne sanoo Joo, ei tarvi mitään muuta sanoa kuin Ja kuulee, taivas ottaa vastaan ihan samalla tavalla. Se ei riipu sanoista. Uskokaa tai älkää. Näin se on. No niin. Sanat siis ei ole riittäviä kuvaamaan uudesta syntyneen ihmisen hengen ja sielun liikkeitä. Mutta Jumalan pyhä henki pystyy lukemaan ne kaikki. Halleluja. Me voi sanoa, että minä kiitän sinua Isä siitä, että sinä olet hyvä. Tai me voi sanoa, että minä ylistän sinua Isä siitä, että olet niin hyvin. Olet niin hyvä. Kumpi on oikein? Kumpikin on oikein. Kummallekin löytyy kategoria. On olemassa hengellinen ylistyksen uhri ja on olemassa hengellinen kiitoksen uhri. Kumpikin vastaanotetaan taivaassa. Ja ei ole meidän tehtävämme rajata tai teologisesti täsmentää omia rukouksia tai toisten rukouksia. Niihin ei kannata jäädä kiinni. Mutta ylistys on ylistystä. Ja kun me pääsemme ylistykseen, niin jo alkaa tapahtua. Ja Herra tulee lähelle. Mutta meidän etuoikeutemme on myöskin yhtyä toisten ylistykseen ja kiitokseen. Ja hyvä hengen mielinen rukous on siis se, että yksi rukoilee ja muut kuuntelee ja yhtyy.
Ja se on sitä, sydän yhtyy siinä rukouksessa ja esirukouksessa. Ei meidän kaikkien tarvitse sanoa jotakin, vaan me voimme yhtyä siihen, miten henki antaa. Ja henki voi tulla yhden kautta, ja sitten me muut, me yhdymme siihen. Tämähän on parasta rukouskokousta ja ylistyskokousta, eikö näin? Raamattu antaa tämmöisen mielenkiintoisen näkökulman tähän hebrealaiskirjeen 13. luvussa, hebrealaiskirje 13.15. Täällä sanotaan näin. Uhratkaamme siis hänen kauttaansa, Kristuksen kautta, Jumalalle, joka aika kiitosuhri. Se on niiden huulten hedelmää, jotka hänen nimeänsä ylistävät. Tämä samaistetaan ylistys kiitosuhriin. Kiitosuhri on niiden huulten hedelmää, jotka hänen nimeänsä ylistävät. Kiitos ja ylistys pulppuavat samasta lähteestä. Ja kiitosuhri on sama kuin ylistysuhri. Tässä käytetty kreikan kielen sana on ainesis, joka on suomen sana kiitosuhri. Ja merkitsee sekä kiitosuhri että ylistysuhri. Toinen ylistyksestä käytetty sana on homologio, mikä merkitsee alun perin toistaa, mitä joku toinen sanoo. Siitä se on tullut merkitsemään olla samaa mieltä jonkun kanssa tai yhtyä jonkun mielipiteeseen. Sopia, olla yhtä mieltä, myöntää, tunnustaa asian totuus eikä kieltäytyä. Aika jännä, eikä kieltäytyä. Julistaa, tunnustaa rikkomuksensa. Julistaa vapaasti olevansa jonkun seuraaja tai palvelija. Ylistää ja juhlia. Halleluja. Tällä ylistäjä-sanalla on siis vivahdus tai merkitys, että tämän lajin ylistys on käynyt läpi prosessin, jonka tuloksena hän nyt riemuiten ylistää. Riemu yhdistyy tähän ylistykseen. Ja sana huulten hedelmä viittaa myös prosessiin. Hedelmän kypsyminen vie aikaa. Huulten hedelmä. Ei meidän kannata käydä koskaan mittaamaan omaa ylistystämme. Ja Raamattu itse sanoo, että se on ihan hedelmätöntä vertaamaan itseään omaan itseensä. Taikkaan tällä tavalla ei se ole ollenkaan, se vie meitä mihinkään. Sana hedelmä on kreikan kielen sana karpos. Ja sen ensimmäinen merkitys on konkreettinen puiden, niittyjen ja pellon hedelmä. Ja siitä se on tullut merkitsemään kupeitten hedelmää, eli jälkipolvia. Seuraava merkitys on alkaa, saada alkunsa ja olla peräisin, tehdä ja toimia. Ja sen tähden sanan merkitys on tullut katsomaan myös sanat asiakirja, saavutus, etu ja voitto. Ja se tarkoittaa myös, sana hedelmä, tarkoittaa myös yleishyödyllisyys, käyttökelpoisuus, työkalu, apuväline, hyötytavara ja palvelu. Ja siitä se on tullut merkitsemään ylistystä. Eikö se aika mielenkiintoista? Ja siitä se on tullut merkitsemään ylistystä, joka annetaan kiitosuhrina Jumalalle. Hedelmä, huulten hedelmä. Ja tässä annetaan ymmärtää, että ylistys on siis hyödyllistä apuvälineenä Jumalan palveluksessa. Apuväline ja ase myöskin. Se antaa myös vihjeen siitä, että me voimme kantaa hedelmää iankaikkiseen elämään. Kristuksen kautta hedelmän kantaminen on sadon korjuuta ikuisiin vilja-aitoihin. Ja tässä on tämä. Että voi, kun me ymmärtäisimme tämän, että se ei koskaan lopu. Ja sitä pidetään taivaassa. Ja tässä haluaisin muistuttaa myöskin siitä, että joka ikinen rukous, niin se otetaan taivaassa kiinni ja se pannaan astioihin. Ja sitten kun astiat on täynnä, niin sitten lähetetään siunaus.
Halleluja. Halleluja. Herra sanoo, ja tämä on Jeremia 33:11. Herra sanoo, vielä kerran kuullaan tässä paikassa riemun ja ilon huuto. Huuto yljälle ja huuto morsiamelle. Niiden huuto, jotka sanovat, kiittäkää Herraa Sebaotia, sillä hän on hyvä, sillä hänen armonsa pysyy iankaikkisesti. Ja niiden huuto, jotka tuovat Herran huoneeseen kiitosuhreja, sillä minä käännän maan kohtalon muinaiselleen, sanoi Herra. Eikö se valtava? Tämä on Jeremia 33:11. 33:11 Jeremia. Tässä kuvataan Jumalan kiitosuhrien ääntä. Sitä verrataan keskinäisen riemun ja ilon purkauksiin sulhasen ja morsiamen välillä. Ajatelkaa, miten intiimi tämä on. Keskinäisen riemun ja ilon purkauksiin sulhasen ja morsiamen välillä. Ja se syntyy henkilökohtaiseen tämmöisen Jumalan hyvyyden käsittämisestä ja vastaanottamisesta. Se on niiden ääni, jotka tuovat kiitosuhreja Herran huoneeseen. Sana kiittäkää Herraa sekä kiitosuhri on siis hebrean toda. Suomalainen Raamattu aina käyttää siitä sanaa kiitos tai kiitosuhri, mutta sen merkitys on sekä kiittää että ylistää. Ja tämän tähden englanninkieliset Raamatun käännökset käyttävät tästä kaikkialla vanhassa testamentissa sanaa praise, mikä käännetään suomeksi ylistää Herraa. Eli kiittää Herraa, ylistää Herraa kuuluu tähän kiitosuhriin ja ylistysuhriin. No sitten mennään tähän kuudenteen hengelliseen uhriin, joka on hyvien töiden uhri. Tiedättekö, meillä on nyt seurakunnissa semmoista opetusta, että hyvien töiden tekeminen on lainalaisuutta. No, tämä on ihan hölmöä. Tässä ei ole henkeä ollenkaan tämmöisessä. Et se on lainalaisuutta, eihän se mitään lainalaisuutta ole. Raamattu sanoo hebrealaiskirjeen 13:16, mutta älkää unhottako tehdä hyvää ja jakaa omastanne, sillä sen kaltaisiin uhreihin Jumala mielistyy. Eikö tämä aika selvä? Tätä ei tarvitse selittää. Ihminen tarvitsee muistuttamista tehdäkseen hyvää ja jakaakseen omastaan. Se on sitten kumma juttu, mitä meitä tarvii muistuttaa. Että nyt tänä iltana kerätään kolehti. Eikö helppo unohtaa semmoinen? Me tullaan vaan ylistämään tänne ja jäi rahakukkarot jonnekin tuonne huoneeseen pitkän matkan päähän tai neljänteen kerrokseen tai missään, se on se lompakko. Ja sitten se on pian ohi ja voidaan taas ylistää. Eikö näin ole? Ai ai. Se on aika jännä tämä. Unohtaminen voi olla passiivista tai aktiivista. Huomio. Se voi olla aktiivista unohtamista. Se alkaa hajamielisyytenä ja unohteluna ja jatkuu, kunnes kaikki on vaipunut unhoon ja kadonnut kokonaan aktiivisesta muistista ja sitten myöhemmin passiivisesta muistista olemattomiin. Täydellinen unohtaminen on tapahtunut. Unohtaminen on myös altis mielenharhailuille ja häiriötekijöille. Voi että! Kuinka monessa seurakunnassa niin lapsia tai varsinkin pieniä lapsia ei saa tuoda kokoukseen tai ne viedään sitten tuonne johonkin omaan paikkaansa. Minkä takia? Poissa näkyvistä, poissa mielestä. Onko näin? Mitä on ne kaksi asiaa, jotka Raamattu varoittaa unohtamasta? Okei. Yritän nyt muistaa, mä sanon nämä. Ensimmäinen on tehdä hyvää. Me unohdetaan tehdä hyvää. Ja me tarvitsemme muistutusta tässä. Tämä tehdä hyvää on kreikan upoia
ja tarkoittaa tehdä ihannoiden hyvää, hyvä työ ja laupeuden työ. Kuinka on mahdollista unohtaa tehdä hyvää? Kaikki hyvän tekemiset ja laupeuden teot tulee sisäisestä rakkauden motivaatiosta. Rakkaus haluaa auttaa ja tulla olla siunaukseksi. Jos rakkaus kylmenee, niin laupeuden teot alkavat harventua ja unohtua. Laupeuden harjoittaminen, huomio, on myös Pyhän Hengen armolahja. Se on Pyhän Hengen armolahja. Ja me uskon, että tämä on sen takia Pyhän Hengen armolahja, että meissä ei ole semmoista luontaista halua tähän. Mutta jos Pyhä Henki tekee sen, niin sehän on ihan eri juttu. Eikö se ole siunaus siinä, että Pyhä Henki muistuttaa? Ja hän on pannut sen armolahjaksi. Paavali kirjoittaa roomalaiskirjassa, roomalaiskirja 12, jakeet 6-8, sanotaan näin. Meillä on erilaisia armolahjoja, sen armon mukaan, mikä meille on annettu, joka laupeutta harjoittaa, tehköön sen iloiten. Sana armolahja on kreikan kielen karisma ja kuvaa sitä erityistä ansaitsematonta armovirtausta, jonka kautta meille annetaan jumalallinen kyky tehdä jotakin tai saada jotakin aikaa Jumalan valtakunnassa Pyhän Hengen kautta. Ja suomen kielen harjoittaa laupeutta on siis kreikan eleo. Ja se tarkoittaa armahtaa. Tiedätkö, kuinka monta kertaa niin esimerkiksi sairaan parantuminen tulee sen kautta, että me täytymme ensin Jumalan armahtavalla rakkaudella kärsivä kohtaan. Jeesukselle kävi näin myöskin. Raamattu kertoo Jeesuksesta esimerkkejä. Syvä sääli ja armahtavaisuus ja sitten parantaminen. Anteeksi. Tämä eleo, nyt rukoakaa, että mä saan tämän äänen esiin tässä. Joo, kiitos. Mä en halua jättää tätä nyt kesken, kun tässä on vielä muutama hyvä asia. Tämä kreikan kielen eleo harjoittaa laupeutta, siis tarkoittaa armahtaa, auttaa kärsivää, joka etsii apua. Auttaa kurjaa ja onnetonta sekä kokea itse laupeutta. Laupeuden harjoittaminen tulee tehdä iloiten, Raamatun mukaan. Tämä kreikan sana on hilarotes, tarkoittaa ilolla ja mielenvalmiudella. Ja Raamatun mukaan iloinen mieli on valmis. Aika mielenkiintoista, eikö olekin? Ja sitten seitsemäs hengellinen uhri on pyhäin yhteyden uhri. Ja kuinka me teemmekään syntiä tätä vastaan? Hebrealaiskirja 13.16 sanoo, mutta älkää unhottako tehdä hyvää ja jakaa omastanne, sillä sen kaltaisiin uhreihin Jumala mielistyy. Kun luemme tämän suomalaisen Raamatun käännöksen jakeen, niin emme ensin näkemältä näe siinä mitään pyhien yhteydestä. Ja ehkä tämän takia se on helppo unohtaa. Mutta kreikan kielessä avain on tämä kreikan kielen sana, mikä on käännetty suomeksi, jakaa omastaan. Se on kreikan kielen sana koinonia. Suomeksi on sanottu jakaa omastaan. Mutta koinonia on hyvin mielenkiintoinen sana. Sen ensisijainen merkitys on uskovien yhteys. Koinonia. Älkää unhottako mitä? Koinonia. Älkää unhottako Jumalan kansan yhteyttä Pyhässä Hengessä. Ja sitten sen ensisijainen merkitys on uskovien yhteys. Koinonia.
seurakunta, seurakuntalaisten yhteys ja intiimi yhteys aviopuolisoiden välillä. Huomaatteko, miten valtavaa se yhteys on, sama kuin miehen ja vaimon välillä. Se tarkoittaa myös osallistumista ja osuutta, joka jollakin on johonkin. Se tarkoittaa myös lupautumista ja sitoutumista apostoliseen yhteyteen. Se viimeinen merkitys on yhdessä annettu lahja, uhri tai rahankeräys, johon osallistuminen on todistus siitä, että henkilö kuuluu ennen mainittuun yhteisöön. Elikkä se on enemmän kuin pelkkä rahankeräys tai kolehti seurakunnassa, koska se kuvaa koko seurakunnan hengellistä yhteyttä ja siinä tapahtuvaa antamista. Raamatullisen jakamisen periaatteeseen läheisesti liittyy myös antamisen armolahja. Ehkä sen tähden, että me ei ole tätä hoidettu oikein, niin Herra sanoo, että no se on myöskin on olemassa antamisen armolahja. Tietenkin me tarvitsemme tätä jokaisessa seurakunnassa. Roomalaiskirje 12:6-8 sanoo, meillä on erilaisia armolahjoja sen armon mukaan, mikä meille on annettu, joka antaa, antakoon vakaasta sydämestä. Kreikan kielen sana antaa on metadidomi. Ja sen ensimmäinen merkitys on välittää toiselle, antaa. Se tarkoittaa, että minä olen vain välimies. Minä jaan eteenpäin, mitä minulle on annettu. Voi kumpa me oppisimme tämän periaatteen. Antamisen armolahja tarkoittaa, että niin kauan kun minä jaan sitä, mitä minulle on annettu ja uskottu, niin uutta tulee tilalle Pyhän Hengen kautta. Oletko kokenut tämä? Emme koskaan jää velkaa Jumalalle. Antajat ovat Jumalan erityisesti silmäämiä ja Jumalan suosio saa niitä tässä elämässä ja tulevassa. Myöskin tulevassa elämässä. Raamatullinen antaminen on myöskin roomalaiskirje 13:7-8 sanotaan näin. Antakaa kaikille, mitä annettava on. Kenelle vero, sille vero. Kenelle tulli, sille tulli. Kenelle pelko, sille pelko. Kenelle kunnia, sille kunnia. Älkää olko kenellekään mitään velkaa, muuta kuin että toisianne rakastatte. Sille, joka toistensa rakastaa, se on lain täyttänyt. Rakkauden velka on mielenkiintoinen käsite, jota ei ole paljon saarnattu nykyään seurakunnissa. Olla velkaa on kreikan kielen ofeilo, ofeilio. Ja se kattaa sanat velka, saaminen, saatava ja velvoite. Se on enemmän kuin kiitollisuuden velka. Yhteiskunta, laki ja omatunto velvoittavat yksilöä sitoutumaan velkojen maksamiseen. Velkakirja on laillinen sopimus. Oletko koskaan ajatellut rakkautta lain termein? Alkuseurakunnalla ei ollut minkäänlaista ongelmaa ymmärtää, että me olemme velassa toinen toisillemme, rakastaa toisiamme puhtaasta ja hartaasta sydämestä. Rakkauden velka sisältää käsitteen hyvän tahtoisuudesta, veljen kunnioittamisesta ja myötätuntoisesta asenteesta kaikkia Jumalan lapsia kohtaan. Raamatun kehotus, roomalaiskirje 12:8, joka antaa, antakoon vakaasta sydämestä, se sisältää sen faktan, jonka mukaan punnitaan ihmisten antaminen. Termi vakaasta sydämestä on kreikan kielen sana haplotes, mikä merkitsee henkistä rehellisyyttä. Ajattele, antamisen yhteydessä puhutaan henkisestä rehellisyydestä, ainutkertaisesta yksinkertaisuudesta, jossa ei ole mitään teeskentelyä eikä farisealaisuutta, ja jakamatonta vilpittömyyttä, joka ei etsi omansa, vaan osoittaa sydämen avoimuutta ja mielen anteliaisuutta.
Raamatun mukaan tämä oikea, vakaasta sydämestä antaminen tuo mukana Jumalan mielistymisen tähän uhriin. Hebrealaiskirja 13.16. Sillä sen kaltaisiin uhreihin Jumala mielistyy. On hyödyllistä jokaiselle uskovalle keskittyä vaelluksessaan niihin asioihin, joihin Jumala mielistyy. Eikä ole näin? Yritämme miellyttää opettajia, pomoja, tyttöjä, poikaystäviä, perheenjäseniä, auktoriteetteja, jopa naapureita, mutta unohdamme, kuinka miellyttää Jumalaa. Miellyttää on kreikan kielen urasteo, mikä tarkoittaa ilahduttaa, tyydyttää, haluta tulla tyydytetyksi, mieliä ja lystätä. No minusta se oli aika jännä se lystätä sana. Mutta Jumala on lystä. Me tiedän, ymmärrettekö tätä sanaa lystätä, mutta meillä siellä päin sanotaan lystätä. Hän on outo sana. Se tarkoittaa, että tykätä, lystätä. Verbiä käytetään sekä ihmisistä. Okei, me voin tykätä jostakin ihmisestä tai lystätä. Mutta sitä käytetään myöskin asioista, joihin Jumala mielistyy. Halleluja. Ja sitten viimeinen on tämä 8. hengellinen uhri, joka on ruumiin elävä uhri. Ruumiin elävä uhri. Niin minä, tässä on luen Roomalaiskirja 12.1. Niin minä Jumalan armahtavan laupöydän kautta kehoitan teitä, veljet, antamaan ruumiin eläväksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Hengellisen pappeuden kehotus antaa ruumiimme eläväksi, pyhäksi ja Jumalalle otolliseksi uhriksi on ehkä kaikkein vaikein hengellinen uhri, joka kuitenkin voi vaikuttaa kaikkiin muihin hengellisiin uhreihin. Jos tämä alue ei ole kunnossa, niin uskovan muutkin hengelliset uhrit tulevat kärsimään. Kehomme antaminen Herralle ei tapahdu ilman sielun suostumista. Sielun täytyy suostua siihen, että ruumis annetaan Jumalalle, keho annetaan Jumalalle. Sillä sielun osalla, jota me kutsutaan järjeksi tai kyvyksi päättää ja rationalisoida, on päättävä osa tässä prosessissa. Raamattu kutsuu sitä järjelliseksi Jumalan palvelukseksi. Suomalaisen Raamatun sana järjellinen on kreikan logikos ja liittyy ja koskee puhumista, järkeilyä, hengellistä tajuamista ja suostumusta loogiseen ajatteluun. Tämänkaltainen järkeily, johon kuuluu myös hengellinen kyky eritellä ja päättää hengellisesti, on edellytys tälle hengelliselle palvelulle. Se vaatii mielen uudistumista Raamatun mukaan ja hengellistä kykyä niin kuin tutkia, mikä on Jumalan tahto. Tämän hengellisen kyvyn suurin vihollinen Raamatun mukaan on siis mukautuminen tämän maailman menoon. Maailman logiikka ei ole hengellistä logiikkaa. Sen tähden se vaatii jatkuvasti uudistuvaa mielen uudistusta. Sen tähden apostoli Paavali lisää tähän vielä Roomalaiskirja 12.2. Älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, tutkiaksenne mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Jumala on kutsunut meidät kaikki hengelliseen pappeuteen. Tästähän on kysymys. Uhraamaan hengellisiä uhreja, eikö näin? Jotka Jeesuksen Kristuksen kautta ovat Jumalalle mieluisia. Jokainen hengellinen uhri on myös mahdollisuus kirkastaa Kristusta tai olla pappispalvelutehtävä Jumalan valtakunnassa. Jos olemme epäonnistuneet kantamaan hedelmää jollakin hengellisen uhrin alueella, voimme tehdä sen rukousaiheeksi ja pyytää saada enemmän rakkautta Herraa kohtaan
ja hänen valtakuntansa työtä kohtaan, että meistä tulisi todellisia hedelmänkantajia. Haluaisin lopettaa pienen esimerkin tässä. Meille mieheni on nyt pappi. Me oltiin aikaisemmin lähdössä Arnaja, mutta meillä on oma seurakunta Amerikassa. Ja meillä on semmoinen tapa, niin kuin yleensä seurakunnilla Amerikassa, että Jumalan palveluksen jälkeen mennään ravintolaan syömään. No niin, sitten tämä yksi mies oli meidän seurakunnassa ja käymässä. Aika harvoin kävi, mutta kävi kuitenkin. Ja sitten kun tuli uhri ja uhrin aikaa, hänellä oli sitten lompakossaan 2 seteliä. $20 ja $100. Ja hän pani vahingossa sen $100 kolehtiin. Ja sitten myöhemmin mentiin ravintolaan. Hän tuli mukaan. Ja sitten hän halusi maksaa ravintolamaksunsa. Niin hän huomasi hyvänen aikaa. Se $100, niin se oli hävinnyt. Ja hän oli vain $20 jäljellä. No sitten hän sanoi, että no niin, no menihän se hyvään tarkoitukseen. Jumala puhui heti ja sanoi, ei. Sinä annoit minulle $20, mutta sä hukkasit $100. Jumala on tarkka. Me luullaan ja selitellään ja näin ja näin ja näin. Mutta Jumala on tarkka kaikesta. Mutta kaikkein tärkeintä, mitä Jumala koko ajan monitoisi, on meidän rakkauden taso. Koska ilman rakkautta emme uhraa mitään. Näin se on. Halleluja. Amen. Nyt rukoillaan vielä. Herra, mä pyydän anteeksi, Herra, kaikkea sitä, millä olemme rikkoneet, Herra, sinua vastaan. Ja aloitamme tässä, kuinka olemme unohtaneet tehdä hyvää. Ja kuinka olemme unohtaneet niin monia asioita, emmekä ole pitäneet, Herra, sinun sanasi tärkeänä. Herra, me haluamme tehdä tässä parannusta. Ja Herra, meidän sydämemme rukous on tänään. Anna meille rakkautta, haluta uhrata sinulle. Ja annamme sinulle kaiken kunnian ja ylistyksen Jeesuksen nimessä. Amen.